tervetuloa seuraamaan FCF-Tube-taistoja. Valkoinen sali on valmiina joukkueotteluun, jonka Tube-taisto tällä kertaa teille kotisohville tarjoilee. Ensimmäisenä tähän otteluun astelee Astraali-ilmiö 3000, Stella ja Valta. Lentävät, kyllä, syöksyvät. Lentävät raketin lailla. Mekin olemme jonkinlaisen objektin lailla lentäneet selostamoon. Minä eli Miko sekä Amanda Karma. Ja tässä ottelussa on varmasti luvassa melkoista säihkettä ja mähinää, ainakin mikäli Astraali-ilmiön vastustajilta kysytään. Siis katso tuota säkenöintiä, se on aivan huikeeta. Kyllä, tähtien lailla välkehtii Astraali-ilmiön koltu. Kyllä, tuhansien tähtien, miljoonien tähtien lailla. Kyllä, kyllä. Ja heitä vastaan on asettumassa tuore paritus. Tämä äsken mainitsemani tuore paritus on Overpower. Johnny McVetal ja Polar Pekko. Ei ole enää Sex and Powerista tietoakaan, se on Overpower näitä nykyjään. Ja tämähän ryhmittymä tai tämä joukkue sai alkunsa meidän hiljattain pressassa järjestämän shown yhteydessä siellä FCF Wrestlingin Facebook. Videoltakin saatoimme todistaa tämän tapauksen, jossa Johnny McVetal ja Polar Pekko kohtasivat pressan backerillä. Ja Johnny McVetal tarjosi Polar Pekolle jäätelön aseveljeyden merkkinä. Minkälaisia mietteitä sinussa herättää, Amanda, tämä paritus, Johnny McVetal ja Polar Pekko? No ensinnäkin siihen jäätelöhommaan minä sanon sen verran, että totta kai se varmasti Pekolle käy, kun sieltä kylmyyksien lakeuksilta kyllä, kyllä, on kotoisin. Pohjolan perätundrasta. Kyllä, ja sitten tämä McVetal minun kanssa samasta kotikaupungista. Että niin, tehän olette Tampereen kasvattaja molemmat. Kyllä. Tämä paritus vaikuttaa ihan älyttömän voimakkaalta, ainakin voimakas tahtoiselta, en tiedä voimasta. Siis semmosesta voimasta mitään, mutta no, kyllähän ovat molemmat karskeja kavereita. Mutta tahtua löytyy. Kyllä, mutta sitä löytyy myös Astraali-ilmiö 3000. Mutta heiltä löytyy myöskin sellaista fighting spiritoa. Kyllä, kyllä, kuten Japanissa tavataan tätä taistelutahtoa kutsua. Mutta Astraali-ilmiöllä on myös totta kai se etu, että he ovat toimineet joukkueena jo jonkin aikaan, oikeastaan debyytistään saakka viime syksystä saakka. Sen sijaan en ainakaan muista koskaan nähneeni Polar Pekkoa ja Johnny McVetalia samalla puolella. Ei siinä ole ihan selvästi sellainen niin kuin epätasapaino nyt. Saa nähdä, miten he oman epätasapainonsa pääsevät siitä yli. Kyllä, tai ainakin Pekolla ja Johnny McVetalilla on totta kai enemmän painikokemusta, mitä vastustajilla. Mutta katsotaan, miten tämä ottelu täältä lähtee käynnistymään. Stella ottaa takavyön, mutta McVetal irroittaa sen saman tien. Näyttää heti sitä ylivoimaansa, overpoweria. Ja Pekko yrittää tarjota sieltä Stellaa, tai ainakin hämäsi. Stella menee sieltä alta, potkaisee McVetalia reiteen ja Stella on vikkelä kuin mikä. Kyllä hän on selvästi McVetalia nopeampi. Ja se on hänen etunsa. Kyllä nyt McVetal sieltä höykyttää Stellan nurkkaukseen. Hän näyttää voimaansa. Kyllä, ja yleisö ei kyllä tykkää tuommoisesta höykytyksestä. Nyt Valta voisi kiusata vähän oman kokoisempia. No Valta on ainakin hieman tasaväkisempi. Kyllä. Yhtään ja Stellalta yleisö, mitään pois ottamatta. Ja yleisö rakastaa Valtaa yli kaiken. Mutta Polar Pekkoa he eivät nykyään enää rakasta. Polar Pekko on nykyään kylmä, laskelmoiva tuhokone. Nyt Pekko yrittää sieltä kammeta Valtaa olalleen ja onnistuukin siinä. Valta on siellä ilmassa ja oho, nyt Valta puolestaan lentää kohti joukkuetoveriaan ja omaan nurkkaustaan. Vähän näytti siltä, että tuli kipeäksi tai tuli vähän
kipua tuohon käsivarteen, että mahtoikohan olla iso ja voimakas toi. Nyt Pekko kutsuu Valtan voimakoitokseen, voimien testailuun. Ja tarraavat toisella kädellä ja toinenkin käsi. Ja näin he lähtevät punnertamaan. Pekko sieltä yrittää kampata Valtaa. Valta menee siltaan. Kyllä. Takaperikuperkeikalla sieltä läpi ja läpsäisee Pekkoa rintaan. Osoittaa omaa nurkkaustaan, lähtee sieltä. Ja oi, köysien kautta mennään. Samaan aikaan Stella on vaihtanut itsensä sisään. Pekko lähtee päin. Oho, Stella nappaa Pekon pääseltä jalkojen väliin ja heittää jalkasaksilla. Pekon muhkelis. Ja nyt Valta jatkaa hyökkäystä. Potkaisee selkää ja Stella takaisin vahtia ja hyppypotku. Astraali-ilmiö on myllytystuulella. He ovat liekeissä. Kyllä, ja liekitys sen kun jatkuu. Kohta on pihvi ihan kärventynyt. Sieltä Stella selättää Pekon, mutta Pekko jo yhden jälkeen sieltä potkaisee ulos. Nyt Johnny McMetal yrittää tulla väliin luvattomasti kehään ja oi, sieltä tupla potku vatsaan. Astraali-ilmiö jatkaa tulitustaan ja nyt oi, sieltä Valta menee päin. Ja nyt suoraan Hardin veljesten kirjasta Poetry in Motion paukasta sieltä. Nyt tähtäin on Pekossa. Pekkoa kohti lähtee Valta ja yrittää sieltä Monkey Flippiä, joka on hänen nimikkoliikkeensä, mutta Pekko kuitenkin nakkaa köysiä yli. Aika rumaasti tehty. Kyllä. Nyt Stella lähtee päin ja iskee polviiskulla Pekkoa. Pekko menee nurkkaukseen. Stella on saanut hetkellisesti ottelun itselleen, mutta sieltä oi, Johnny McMetal tulee ja iskee clotheslinella suoraan Stellaa lärviin. Siinä on Stella kanveesissa ja nyt on Stella kyllä pahassa pinteessä. Overpower on hänet saartanut. Mukainen. Kyllä, ylivoima. Ylivoima on saavutettu. Kyllä. McMetal menee sinne taas köysien ulkopuolelle, aivan kuten kuuluukin. Polar, Pekko ja Stella ovat laillisesti kehävuoroissa. Ja nyt kuitenkin McMetal vaihtaa itsensä sisään. Edelleen Valta siellä kehän ulkopuolella jossakin keräilemässä itseään. Ei tänne meidän vinkkeliin näy, mutta nyt Overpower näyttää ylivoimansa, nostaa Stellan ja oi, Stella liki 2 metrin korkeudesta pamahtaa suoraan selälleen. McMetal selättää 2. Onneksi ei saanut vielä. Se ei ole tässä vielä. Astraali-ilmiö 3000. Stella taistelee kyllä todella urheasti siellä vastaan kahta jössikkää. Kyllä. McMetal puhdisti rystyset, tiputti nyrkin ja yritti selättää, mutta Stella pääsee ylös. Yleisö kannustaa Stellaa. Stella lähtee sieltä pystyyn, ehkä hieman Johnin avustamana, mutta pystyssä ollaan kuitenkin. Ja nyt Polar Pekko vaihtaa itsensä sisään. Yllättävän hyvä tämä tiimityöskentely ollut myös Overpowerilla, vaikka ei heillä joukkuekokemusta keskenään olekaan. Pekko potkaisee suoraan lapaluiden väliin. Jotkut ovat vain sellaisia ihmisiä, jotka tulevat hyvin juttuun keskenään. Kyllä, luonnollinen tiimi. Kyllä. Tässä voi olla ihan hyvin tulevaisuuden yksi ylivoimaisempia tiimejä. Sieltä Pekko meni komiasti ohi. Pekko Stella yritti senttonia, mutta Stella vikkilänä väisti. Ja nyt Stella ryömii kohti Valtaa. Saako hän vaihdettua? Tuleeko vallan vaihto? Ei saa, kun ei, Pekko, se Pekko saa ottaa otteen nilkasta. Stella yritti ensikirjaa, jonka Pekko väisti. Oi, Pekko iskee kyynärpäällä Stellaa suoraan selkään ja selättää 1. Mutta sieltä Stella pääsee kuin pääseekin vielä höykytyksen jäljiltä. Ja nyt Valta ryhtyy polkemaan kehän reunusta. Saa yleisön mukaan tsemppausrinkiin. Ja nyt Pekko iskee sieltä Stellan nurkkaukseen. Jatkaa Stellan työstöä, nostaa hänet istumaan ylimmälle köydelle. Laittaa jalat sieltä ulkopuolelle. Pekko nousee myöskin keskimmäiselle köydelle. Pahalta näyttää Stellan kannalta, mutta Stella kuitenkin sieltä pääsee vähän taistelemaan takaisin. Iskee kylkeen ja kyynärpäähän. Ja saa Pekon pois kimpustaan. Oi, herran jestas! Jösses, mikä hyppy! Mikä springboard hyppypotku ja McMetal kehä ulkopuolella. Stella ylimmällä köydellä ja Stella iskee meteoralla suoraan päin pläsiä. Pekko vastaanottaa meteorin naamaansa. Nyt siellä on taas kroppia kehässä 2 kappaleen. Stella pääsee vaihtamaan Valtan. Nyt Valta on laillisesti kehässä. McMetalkin pyörähtää sieltä ja yrittää mennä päin, mutta Valta väistää. Valta potkaisee McMetallia
pääsee Pekko vähän pullaamaan. Sieltä reverse DDT:llä suoraan keskelle kehää. Kun McMetal tällä tavalla sekaantuu matsiin, kun ei ole hänen vuoronsa vielä. Ja nyt lähtee sieltä valtaja iskemaan. Herra jema! Herran viidelis. Jösses taas. Melkoinen monkey flip. Pekko lensi todella hieno monkey flip. Ja nyt Overpower yrittää viritellä itseään sieltä, mutta valta nappaa molemmat sieltä. Ja oi, herra tupla DDT. Valtahan on ihan liekeissä. No on. Nyt valta selättää kaksi, mutta Pekko pääsee vielä pois. Siellä nousi kyynärpää. Ja. Eikö siis olkapää? Kyllä. Valitettavasti meni anatomia hukka. Minäkään en ole koskaan ollut kaikista vahvimmillani tuolla biologian tunneilla, mutta asia, missä astraali-ilmiö 3000 on vahva, on overpowerin höykyttäminen aina. Tässä ottelussa nyt overpower kuitenkin kääntää Irishflipit sieltä ympäri. Ja oi, sieltä astraali-ilmiö 3000 kuitenkin saa vielä tilanteen itselleen. Ja... Kyllä ne on astraali-ilmiö vähän voimakkaampi tässä yhteistyössä, vaikka ylivoima on aina ylivoimaa. Kyllä, kyllä. Nyt molemmat astraali-ilmiön jäsenet lähtevät kapuamaan omalla tahollaan ylimmälle köydelle. Mitähän he virittelevät? Overpowerin kaverit virittävät sieltä nousta pystyyn. Mitähän tästä vielä seuraa? Minkälaiset lentojuhlat tulee? Oi, nyt sieltä hieman epäonnistui tämä astraali-ilmiön ilmahyökkäys. Overpower on napannut heidät nalkkiin. Ja oi, Pekko iskee taisteluarven! Ja Johnny McMetal nostaa Gutwrenchillä vallan sieltä pystyyn ja heittää suoraan Stellan päälle. Siellä ollaan aivan päällekkäin ja Pekko selättää 2 ja 3. Overpower näyttää, että nimellä on perää. Ylivoima. Kyllä, tässä oli ylivoimaa ja nyt lähdetään sitten rumasti ilmeisesti höykyttää vielä. No, siitä hieman siirrettiin meteorin palaset sivuun ja Overpower näyttää, että mistä se joukko on oikein tehty. Kyllä oli Johnilta hyvä liike antaa Polar Pekolle viime Pressan Shown yhteydessä sitä jäätelöä. Se antoi Pekolle lisää taistelutahtoa, aivan kuin hänellä ei sitä jo valmiiksi olisi muuten ollut. Kiitos tästä tubetaistosta. Amanda Karma ja Miko kiittää täältä selostamon puolelta. Ensi kertaan. Ensi kertaan. Hei, hei.